Olen vielä niin työurani alkuvaiheessa, että koen kyllä joka työmaasta niin saavan jotain lisää oppia ja kehittyväni sitä kautta vuosi vuodelta. Tällä hetkellä ollaan Helsingissä. Mä olen milloin tässä kaksi eri projektia hyvin lähellä toisiaan. Molemmat on ihan tyypillisiä siltojen peruskorjausurakoita. Se on Tiesen Jussi, ollut viitisen vuotta Destialla ja toimin työmaapäällikkönä täällä Etelä-Suomessa betonirakentamisen hankkeella, pääasiassa sillan korjausta. Imatralta kotoisin, vähän reilu 10 vuotta asunut Helsingissä. Ja olen valmistunut silloin 5 vuotta sitten tuosta Helsingistä Metropoli-ammattikorkeakoulusta rakennusinsinööriksi. Ajauduin kesätöiden kautta betonirakentamiseen ja sillä tiellä ollaan edelleen. Ja kyllä nämä on tuntunut tähän asti tosi kiinnostavilta ja sellainen ala, että varmasti töitä riittää jatkossakin näiden siltojen kimpussa. Talvikaudella mun työnkuvaan kuuluu pitkältikin urakkalaskentaa ja keväällä voitettuja urakoiden suunnittelua, resurssien hankintaa ja aikataulutusta. Sitten taas kesäkaudella, kun rakentaminen on kiivainta, niin pyrin olemaan työmailla mahdollisimman paljon ja tarvittaessa tuuraamaan työnjohtajia. Näin on kohtuu helppo itsekin lähteä, kun on lähes 100% varmuudella ollut mukana jo laskentavaiheesta asti, niin sitten tähän toteutusvaiheeseen on tosi helppo tulla itsekin, kun tietää urakasta valmiiksi. Pidän omasta työnkuvastani erityisesti sen takia, että ton tietokoneella tehtävän työn vastapainoksi pääsee aina käymään työmailla säännöllisesti. Mä en henkilökohtaisesti pystyisi tekemään sellaista työtä, jossa oltaisiin koko ajan vain ja ainoastaan sisätiloissa ja tietokoneella. Meillä on tällä Destiassa Etelä-Suomessa meidän sillan korjaushankkeessa noin 15 rakennusammattimiestä, joiden kanssa tehdään kaikki tuo perustyö. Ja sitten on pysynyt tämä porukka kasassa tosi hyvin ja varmasti sen ansiosta niin meillä on myös tosi hyvä yhteishenki. Tämän porukan kanssa on ollut kyllä tosi hyvä lähteä mihin tahansa urakkaan, mikä on eteen tullut. Tällä hetkellä viihdyn työssäni varsin hyvin ja uskon, että jatkossakin Destian kokoisesta talosta löytyy kiinnostavia haasteita, joihin tarttua.